Henrik Forsberg, Ilves HPK illalla Hakametsässä kello 18.30. Minkälaista iltaa odotat? Hauskaa iltaa, että on kiva lähteä pelaamaan. Nyt oli vähän vähemmän pelejä tuossa viikko, niin on kiva lähteä taas koja kunnolla. Pelattiin ihan hyvä peli viimeksi ja lähdetään jatkaa sitten Tampereelle. Ilves kävi hakemassa itselleen aika tärkeän voiton Helsingistä samaan aikaan, kun te voititte täällä kotona Pelikanssin. Minkälainen vastustaja Ilves on? Kyllä se on nopea vastustaja, luistelee hyvin, hyvin hyökkäjiä. Ja kaikkihan tässä nyt pelaa melkein niin kuin elämästä ja kuolemasta. Et kyllä näitä tärkeitä pelejä aina alkaa olemaan niin kuin tammikuun jälkeen ja tammikuussakin. Sanoit, että nopea joukkue, mitä eri asioita puolustajien pitää silloin ottaa pelissä huomioon? No kyllähän sitä saa vähän katsoa, kun sieltä tulee pikkuhetket kiekonkaan vauhin kanssa hakenut volttilähtöjä. Vähän jalkaa liikkeelle. Miten teidän pelityyli sopii Ilvestä vastaan sun mielestä? Hyvin sopii, että varmaan vähän samantyyppisiä jengejä ollaan. Liikkuvia aktiivisia porukoita, että kiekon kanssa pitää olla huolellinen. 10 ottelua runkosarjaa jäljellä tuossa ennen tiistain peliä. Lehdistötilaisuudessa siellä Paajanen ja Lehtola sanoi, että ylöspäin on kovat katseet. Onko kuinka tärkeää sun mielestä, että esimerkiksi se Jyppi siitä neljänneltä sieltä ohitettaisiin? No kyllähän se on hienoa, että päästäisiin ohi siihen ja nythän siinä kutitellaan jo vähän siinä hännillä. Että nyt elämäkauden, jos ei päästä ohi, mutta kyllä totta kai helpottaa jatkoajalta. Miten kiekkoilija tässä kevään korvilla rupeaa niitä pelejä katselemaan eteenpäin? Onko se hienompaa kuin marraskuussa? Ei ole mikään hienompaa kuin pelata tätä jääkiekkoa. Kyllähän tämä on hienoa pelata. On se vuoden aika mikä tahansa, mutta totta kai. Kaikillahan tässä on kevättä rinnassa. Se pitää paikkaa. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos.